Ostaminen itsessään ei välttämättä ole muuttunut kovinkaan paljon, mutta tänä päivänä yritykset ymmärtää paremmin sitä, miten ihmiset haluaa ostaa ja miten ne ostopäätökset syntyy. Toki toimintaympäristö on muuttunut. Kaikki tieto on helposti saatavilla verkossa, sosiaalisessa mediassa ja ihmiset mielellään hyödyntää näitä mahdollisuuksia. Myyjän ja markkinoiden maailmassa tuotteen rooli on ylikorostunut. Tämä johtuu paljolti siitä, että asiakas usein tekee itsensä näkyväksi vasta hyvin lähellä sitä ostopäätöstä. Esimerkiksi silloin, kun asiakas astuu myymälään, täyttää yhteydenottolomakkeen verkkosivuilla tai soittaa sille myyjälle. Kuvitellaan, että se tuote on kaikki kaikessa, koska siitähän ne asiakkaat kysyy. Ne kysyy hintaa, ne kysyy ominaisuuksia. Se, mitä myyjä ei kuitenkaan siinä tilanteessa näe, on se kaikki itsenäinen ostaminen, mitä se asiakas on tehnyt ja mikä loppujen lopuksi on johdattanut sen asiakkaan sen tuotteen luo. Tänä päivänä yritysten pitää tuntea asiakkaat paremmin kuin koskaan. Pitää ymmärtää, että ihmiset ei lähtökohtaisesti ole kiinnostuneita tuotteesta. Ihmiset on aina ensisijaisesti kiinnostuneita itsestään, omista tarpeistaan ja omista haasteistaan. Meidät on ostajina tietyllä tavalla opetettu valvomaan tuotteita ja sitä, että tuote on aina ratkaisu niihin meidän ongelmiin. Ehkä se ostamisen muutos onkin sitä, että me päästään pois siitä tuotekeskeisyydestä ja jatkossa me halutaan ymmärtää, tietää ja luottaa enemmän itse. Mikä on myynnin ja markkinoinnin rooli tässä kaikessa? Se on auttaa niitä asiakkaita pääsemään niihin omiin tavoitteisiin ja voittamaan ne haasteet. Siihen ei päästä pelkästään puhumalla niistä omista tuotteista, vaan asiakasta pitää palvella jo paljon ennen sitä ostopäätöstä.